Mä oon Stella Hagelstam, suomalainen kansainvälinen kouluratsastaja. Mulla on perheen kanssa täällä Porvoossa tällainen 50 hevosen koulutuskeskus. Ja me keskitytään pääasiassa nuoriin hevosiin ja niiden kouluttamiseen ylös Grand Prix-tasolle. Mulla on tähtäimenä ratsastaa Tokion olympialaiset ensi vuonna. Tällä hetkellä mun paras Grand Prix-hevonen on Suomessa syntynyt New Hill Ylitreä. Ja sitten täällä on tulossa muutamia muita uusia nuoria Grand Prix-hevosten aihioita. Koska meillä on tallissa tällä hetkellä niin paljon hienoja nuoria tulevia tulevaisuuden tähtiä, haluttiin panostaa myöskin mahdollisimman hyvään pohjaan hevosten terveyttä ajatellen. Sen takia me investoitiin tällä kertaa ottopohjaan ja ollaan oltu erittäin tyytyväisiä. Hevoset on tuntunut ihan loistavalta tällä pohjalla ja tämä on ollut kaikin puolin just sitä, mitä me toivottiin. Loistavaa!